Hei kaikille, mun nimeni on Dennis ja tänään me aloitetaan venäjän kielen oppikurssi. Tämän ensimmäisen oppitunnin aikana me katsotaan aakkoset, venäjän kielen aakkoset. Aakkoset venäjäksi on alfabeet. Eli mulla on tässä taulukossa on kaikki kirjaimet. Eli aloitetaan alusta lyhyesti ensimmäinen kerran, niin lausin ne kaikki kirjaimet. Elikäs A, B, V, G, D, J, Jo, Ž, Z, I, J tai I kratkoja. K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, C, C, Š, Š, tvrdi znak, eli kova merkki, Y, sitten mehki znak, eli pehmeä merkki, sitten E, Ju, ja. Tässä taulukossa mulla on myös esimerkkiä sanaesimerkkejä, mitkä sisältää kirjaimet. Mulla on esimerkiksi niin tässä A:ssa on sanoja, venäjän kielen sanoja, ja sitten on käännökset. Mä nyt lausun äänen noita venäjän kielen sanoja, mutta mä en sano niistä niinku käännökset. Te voitte sitten katsoa itse tästä taulukosta. Eli aloitetaan A:sta. Eli A se on sama kuin Suomessa A. Ja sanaesimerkki on mama, papa, A. Sitten seuraava kirjain on B, sama kuin Suomessa B. Eli se esimerkki on быть, без, большой. Seuraava kirjain on V, sama kuin Suomessa V. Eli nyt on vielä helppoa niin kuin Suomessa, että sitten lopussa on vähän vaikeampi, mutta katsotaan niitä niin kuin järjestyksessä. V, se tarkoittaa niin kuin sisällä. V. Все, вода, вы. Seuraava kirja on G. Год, город, говорить, голова. Seuraava kirja on D. Sama kuin Suomessakin. D. Да, дом, друг, день. Seuraavaksi E, siis J. Suomessa se on vähän niin kuin erilainen E, mutta samannäköinen ainakin kuin Suomessa. Esimerkki sana on если. Если. Ei ole esli, vain если. Seuraava on jo. Suomessa on tämmöinen niin kuin tämmöinen, se on jo. Se on vähän sama. Vähän niin kuin sama. Esimerkki on jos. Seuraavaksi Ž. Se on niin kuin ei ole C, vaan niin kuin Ž. Mutta ja esimerkiksi sana on жить, жизнь. Kyllä se on vähän vaikeampi teille, mutta varmaan se tulee jo. Ei tästä vain oppitunnista, vaan joskus sitten myöhemmin katsotaan niitä vielä. Mutta tämä on vain esimerkkiä. Seuraavaksi Z. Suomessa on Z, mutta se on vähän niin kuin Z. Земля, знать. Земля, знать. Seuraavaksi I. Niin kuin Suomessakin I. Elikäs I. Идти, иметь, игра. Seuraavaksi
И niin kuin tämmönen j. Большой j. Eli se on niin kuin, no joo, kyllä. Высокий j. Красный j. Мягкий j. Ei puhuta niin kuin высокий j. Puhutaan vain высокий. Большой, мягкий. Seuraava kirjain on K. Suomeksi on K. Kyllä se on sama. Eli esimerkki on кто, как, какой, kassa. Seuraavaksi L. Eli L. Ja sanoja. Люди, любить, лицо, лес. Люди, любить, лицо, лес. Seuraavaksi M. Sama kuin suomessakin. Esimerkkejä мы, мой, мама, магазин. Seuraavaksi N. Нет, но, новый, нос. Seuraavaksi O. Sama kuin suomessa. Один, окно, облако, одежда. Seuraava kirjain on P. Sama ääni, niin kuin suomessakin P. Писать, почему, погода, подарок. Seuraavaksi R. Suomessakin on R. Работа, рука, русский, река. Suomessa puhutaan vähän niin kuin r, mutta Venäjällä puhutaan r. Ei ole niin kova, ei ole niin voimakas r. Ihan tämmöinen niin kuin rennosti. Работа, рука, русский, река. Seuraava kirjain on S. Sama kuin Suomessa. S, eli esimerkkiä. Свет, стол, стул. Seuraavaksi T, sama kuin Suomessa. T, ты, три, танец, тень. Seuraava kirjain on U. Утро, узел, улица, удар. Seuraavaksi F. Finlandia, Finn, flag, frukt. Seuraavaksi H. Suomessa on H. Kyllä. Elikäs хотеть, хороший, хлеб, холодный. Seuraavaksi on C. Se on sama niin kuin Suomessa T ja S niin kuin yhdessä. C. Цена, цвет. Цена, цвет. Jos te sanotte цена tai цвет, se on kyllä hyvä mun mielestä. Seuraavaksi on vielä vähän vaikeampaa tämä che. Se on niin kuin che. Niin kuin kirjoitetaan T, C ja H yhdessä. Che. Ja tässä niin kuin venäjän kielen esimerkit. Chai, час, чашка, черный. Seuraavaksi on tämmöinen kirjain kuin sha. Широкий, школа, шаг. Seuraavaksi on sha. Tämä on kyllä vähän vaikeampi, mutta katsotaan se joskus myöhemmin. Kuitenkin mä lausin noita esimerkkejä. Shika, shuka. Shika, shuka. Shika, shuka. Sitten on tämmöinen merkki kuin kovamerkki. Se on aina sanan sisällä. Ei sana voi alkaa siis tästä merkistä. Esimerkiksi abiom. Ja jos katsotaan ne käytetymät venäjän kielen sanat, varmaan tämä abiom, eli tilavuus, on varmaan ainoa tässä, joka te käytätte. No, ainakin mun mielestä. Sitten y. Se on taka-i. Y. My. Ei ole mi, vai my. Ti. My. Ti. Seuraavaksi
taas on merkki. Se on nyt pehmeä merkki, eli se on niin kuin pehmentää edellinen kirjaimen, esimerkiksi 5, 6, 7 ja niin edelleen. 8, 9. Jos tätä merkkiä ei olisi 5, 6, mutta se ei ole oikea, eli 5, 6, 7, ei ole 7, vain 7. Seuraavaksi on e. Se on niin kuin Suomessa eto, examen, eto, examen. Sitten seuraavaksi on ju. Ja esimerkkisanoja on jug. Ja se on etelä, jubka, hame. Eli se on ju. Seuraavaksi on seuraava ja viimeinen kirja on ja. Ja, se on niin kuin Suomessa niin kuin ja. Ja, minä. Ja, minä. Jablaka, jama, jeitso. Jablaka, jama, jeitso. Ja nyt me katsottiin ne kaikki 33 kirjainta ja ääniä ja sanaesimerkkejä. Kyllä mä voisin vielä kerran niitä niin kuin kertoa, että se jää paremmin mieleen. Eli aloitetaanpa alusta. Mä laitan tuon kursorin tähän ja katsotaan niin kuin tästä. Eli A, mama, papa, A. Sitten seuraava. B, быть, большой, без. Sitten seuraava. В, все, вода, вы. Sitten seuraava. Г, год, город, говорить, голова. Seuraavaksi D, да, дом, друг, день. Seuraavaksi je, если. Sitten jo, еж. Sitten же, жить, жизнь. Seuraavaksi z, земля, знать. Seuraavaksi и, идти, иметь, игра. Й, большой, высокий, красный, мягкий. Seuraavaksi К, кто, как, какой, касса. Seuraavaksi Л, люди, любить, лицо, лес. Seuraavaksi мы, мой, мама, магазин. Seuraava Н, нет, но, новый, нос. Seuraavaksi О, один, окно, облако, одежда. Seuraavaksi писать. Eli siis П, писать, почему, погода, подарок. Seuraavaksi Р, работа, рука, русский, река. С, свет, стол, стул. Т, ты, три, танец, тень. У, утро, узел, улица, удар. Ф, Финляндия, фильм, флаг, фрукт. Х, или Х, хотеть, хороший, хлеб, холодный. Ц, цена, цвет, цена, цвет. Seuraavaksi Ч, чай, час, чашка, черный. Seuraavaksi Ш, широкий, школа, шаг. Seuraavaksi щека, или ща, щека, щука, щека, щука. Seuraavaksi kova merkki, объем,
объем, объем. Seuraavaksi мы, ты, вы, мы, ты, вы. Pehmeä merkki. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Seuraavaksi это, экзамен, это, экзамен. Юг, юбка, юбка. Seuraavaksi ja, jablaka, jama, яйцо. No niin, me katsottiin nyt tämä taulukko. Nyt me osataan venäjän kielen akkoset. Katsottiin sanaesimerkkejä. Me otin niitä käytetymmät sanat, jos me osataan niitä sanoja. Sitten se on aika hyvä. Eli mun mielestä me tehtiin aika hyvä työtä tänään ja nähdään ensi kerralla. Ja oli kiva, nähdään, hei hei.